Kiva. Sillä siisti. Olkaa hyvä. On paljon onnea. Mitkäs noi on? Ai, mä oon hankkinut tällaiset paskapöksy. Ja katso nyt. Musta mies. Yllätti. No sitä tammaa ei kovin moni Persuksiin. No kyllä se aurinko paistaa risukasaakin. siltä vaikuttaa. Meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. Sopii yrittää. No mä panostan aika maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä atmosfääristä. Kyllä tällainen rahatukko nostaa tunnelmaa pöksyyn. No paljon sinä sitä on? 30 €. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaaja, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, hei tää nyt oli pelkkää moukan tuuria. No enkä. Seppo.